Se ei ollut sen paksuuden, se on toinen siinä. Kato, toi on toinen, toi on vielä paksumpi. Ota sä sieltä toinen. Mä otan. Lähti perään, kato. Lähti, kato. Ja sieltä. Ja nyt! Täällä on tuplat. Meillä on vaan ihan mitäs tää menee? Nyt lähti. Nyt iski. Aika. Ei. Kävi just. Nyt iski. Noin. Se oli se kolmas siellä alhaalla. Kato, toi jäi tohon. Tää on pieni. Toi jäi tohon toi iso. On pieni. On. Missä tää mun liike menee? Siinä se on. Toi on tosi paksu. Ja sinne iski ja siellä. Ota pohjasta. Nyt nousee uudestaan. Hyvä. Se on iso. Älä liikaa pakota enää tossa vaiheessa. Tentti. Ai. Samalla. No se voi olla seis. Onko tää päällä? Varo löysä se jarru. On. Se on iso kala. Se on varmaan 8 pussikin. Aika pötikkä, eiks oo? Nousee hitaasti ja nyt iski. Hyvä. Aha. Onks iso? Katsotaan. On. Katsotaan. Rauhallisesti nousi. Joo. Mä en tarvii. Toi lähti. Kato mikä kaari siellä on pohjassa. Tajuttoman syvällä. Nyt tarvii tiputtaa. Ja nyt iski. Ja Kiino. Hyvä. Kävikin. Kumpi tän oikeasti sai? Kyllä kai se oli sulla ensin. Ai vittuna. Niin, kato se koukku on siihen. Joo. Näetkö? Nää. Se on pihdit, hei, ota pihdit. Ei kun mä en voi irrottaa sitä, sitten se jää mun sormiin.